No niin, moikka täältä kasvihuoneelta. Täällä on tänään 20 astetta lämmintä ja mä aukasin jo ton ikkunan ja oven raolleen, että saadaan vähän ristivetoa. Ulkona on vähän reilu 5 astetta lämmintä. Eli ihan mukava lämpötila täällä kasvarissa. Tai viherhuone tää nyt oikeastaan on. Kaikille vihermielisille ja vihreille asioille. Nyt mä ajattelin tätä mun viikunaa leikata. Kävin eilen tuolla Plantagenilla ja huomasin, että siellä oli aika silleen niin kuin voimakkaasti leikattu näitä viikunoita. Ja tämähän helposti kasvaa tosi leveäksi. Ja mä ajattelin, että ehkä sillä leikkauksella voisin pikkasen ohjata tätä semmoiseksi niin kuin pensasmaiseksi enemmän kuin semmoiseksi laakeeksi. Ja katon näitä, kun mä en ole ihan varma tämän sielun elämästä, niin mä leikkaan vaan näitä vihreitä viime vuoden kasvun osia, joissa näkyykin jo hyvin tuolla nuo alut. Eli sieltä näkyy, että on kukkaakin tulossa, joten ottaa vähän tiukille luonteen päälle leikata tästä näitä. Tuolta on pari alkua tulossa tuolta alhaalta. Otan tuon tuonne toiselle puolelle. Eli sieltä näkyy, että on ihan mukavasti tulossa. Siellä on 2 tuommoista vähän pidempään ja 1 lyhyempi alku, joten sitä tuuheutta on tulossa sieltä lisää. Mutta tämä on vähän epätasapainoinen, kun tässä on niinku tämä 1 tosi pitkä oksa. Ja mä voisin tehdä nyt niin, ihana tuolla on vähän lehteäkin jo näkyvässä. Mä toin tämän 2 päivää sitten tänne ja mä panin tähän tämmöisen pakkasharson, suojaharson päälle. Eli ihan tämmöinen niin kuin läpikuultava valkoinen harso. Ja suojaksi vähän niin kuin auringonpaisteelta, se on ollut pimeässä varastossa, viileässä pimeässä varastossa nyt talven. Noin kylmimmät kuukaudet. Ja ajattelin, että sillä vähän niin kuin tätä ilmanvaihdosta ja valon määrää silleen suojaan, että se ei ihan saa shokkia. Mutta tässä on nyt niin, että tämä on sen verran lyhyt, että jos mä nyt tosta leikkaisin sen, se olisi 1 mahdollisuus. Mutta mulla on jotenkin semmoinen olo, että mä haluaisin jättää tämän lyhimmän nyt tälleen. Se tarkoittaa sitä, että seuraavan kerran mä leikkaan sitä, tästä lähtee nyt uusi tämän vuoden kasvu, eli mä voin korkeintaan leikata sen ton pituiseksi sitten. Olisiko se kivempi saada se? Jaa. Siinä olisi ihan hyvä kohta tossa, missä sitten tämä uusi kasvu lähtisi ulospäin nätisti. Tehdäänkö niin, että leikataan siitä? Tehdään niin. Mä leikkaan siitä. Mä vien tän tarkkaan tuohon leikkauskohtaan. Ja täältä alkaa jo valumaan tämmöistä nestettä, eli nyt on tärkeää pitää tämä kaveri sitten vielä hyvin suojassa. Tai en panna ton harson takaisin, että se ei liikaa heräile, mutta kyllä tästä 20 asteessahan tämä jo ajattelee, että kesä on tullut. Tämä oksa tässä olisi hyvä leikata, mutta tässä ei ole oikein hyvää semmoista kohtaa. Eli tässä on näitä uusia kasvuja, mä en tunne tätä viikunaa niin hyvin, että mä en tiedä lähteekö täältä puutuneesta osasta uusia kasvuja kesällä. Mä näen sen nyt tänä kesänä sitten, sit mä oon viisaampi ensi keväänä leikkuissa. Tää on selkeästi nyt semmonen, jossa on tätä tämmöstä runsasta kevätvuotoa, eli todennäköisesti tää on nyt huono ajankohta leikata, mä huomaan tässä kohtaa. Mutta mä luotan nyt siihen, että mä saa tätä tapettua. Ja täällä on 3 vielä uutta kasvua tulossa, että niihin se ei sitten, niistä se ei, niin, ne ei ota nokkiinsa sitten. Mutta mä voisin tässä kohtaa, mun tekis mieli leikata melkein tuolta. Mutta sit mä en tiedä, saanko mä yhtään noita hedelmiä. Jos mä leikkaan noin alhaalta sen. Katsotaan. Siinä tulee niinku maksimissaan ehkä 2. Tekeeköhän se noita kukintoja muualle? Nyt en tunne tämän kaverin sieluelämää. Ei tekisi mieli leikata yhtään nyt, kun huomasi, että se valuu.
Täällä olisi niin kuin 1, 2, 3 ja tuo on 4, mutta mä saatan menettää ton, jos mä tosta leikkaan ja se lähtee kovasti vuotamaan. Mä taidan tehdä semmoisen selvittelyyn. Mä käyn vähän googlailemassa, että mikä on viikunan leikkausohjeet. Verkkokauppa Fleurissä oli ehkä parhaimmat, luotettavimman oloiset ohjeet. Ja siellä oli, että leikkuu hoidetaan maalis-huhtikuussa. Eli se, mitä mun olisi nyt kannattanut tehdä, on leikata se siellä viileessä tilassa, kun se on vielä ihan levossa. Nyt se on ollut 2 päivää täällä kasvihuoneessa, missä lämpö on noussut yli 15, yli 10 asteen reilusti päivisin. Niin sehän on nyt sitä mieltä, että kesä on alkanut. Ja sen takia tuota vuotoa tuossa tulee. Mutta ei sitä nyt ihan hirveän pahasti ole. Ja kun mä tuulettelen tää kasvihuonetta hyvin, niin mä luulen, että se tästä kyllä selviää. Mutta nyt tilanne on se, että mä ajattelin nyt, että mun tekisi mieli ihan hirveästi säästää nämä oksat. Munhan siis kaikkein fiksuinta olisi leikata se tosta kohtaa, koska sitten se alkaisi tuuhenee aika mukavasta paikasta. Mutta koska kuitenkin haluan sitä kukintoa ja hedelmää myös päästä jo tänä kesänä vähän nauttimaan ja kokeilemaan, mä leikkaan tosta. Eli siinä jää mulla 1, 2, 3 hedelmää varmaan nyt sit saamatta. Mahdollisesti 4. tossa sitten toi lähellä oleva. Toivotaan, että se jatkaa menoansa. Ja tämähän ei tykkää kuivahtaa. Mä oon pannut tähän mullan päälle lunta, kun mä toin sen tähän sisälle, niin että se sai pikkuhiljaa hyvin siihen suli. Ja tää on ihan kosteen tuntunen nyt tää multa. Eli luulen, että se pärjää sillä. Nyt mä leikkaan sen tosta pikkasen liian ylhäältä, mutta en jätä leikkaamatta, jotta siitä tulisi kauniimman muotoinen. En halua, että se leviää liikaa harottamaan. Eli tosta niin läheltä kuin saan oksaa ja mä laitan noin sitten lasiin. Eli mä laitan pikkasen vielä tosta yli, täällä on nuppua. Noin. Tarkemmin lähdin sitten lukemaan näitä viikunnan sieluelämästä tietoa ja mä törmäsin tuolla netissä semmoiseen kuin Maija Karalan blogiin, semmoinen kuin Erään planeetan ihmeitä WordPressissä. Ja hän kertoi tuossa blogissa aika seikkaperäisesti tästä viikunan kukinnasta ja hedelmän sielun elämästä. Ja tää oli mulle ihan arvoitus. Mä lähdin nimittäin googlettelemaan, että niin, miltähän se viikunan kukka itse asiassa näyttää. Ja siinäpä yllätyksekseni törmäsin sitten juttuun nimenomaan Maijan kirjoittamaan blogitekstiin, jossa hän kertoi, että tämä itse asiassa tämä kukka onkin semmoinen nurinpäin, ikään kuin nurinpäin kukkiva tämmöinen kukintojen rypäs, joka niin kuin pinta muodostuu sitten näistä suojalehdistä ja sisälle muodostuu ensin se kukinto. Ja sitten siihen raakaan ikään kuin hedelmään, joksi tämä kukinto sitten muuttuu, niin sinne käy semmoinen viikunapistiäinen munimassa. Eli sen raan hedelmän sisään menee tämä viikunapistiäinen, naaraspistiäinen ja munat siihen sen hedelmän sisään. Kannattaa käydä sieltä lukemassa sieltä Maijan sivuilta ihan tarkemmin tämä selostus. Mä selitän ehkä vähän huonosti, mutta joka tapauksessa mielenkiintoisia pointteja oli se, että viikunaa on 2 erilaista ikään kuin sukupuolta. On tämmöinen hermafrodiitti, ikään kuin urossukupuolinen, jossa nimenomaan nämä pistiäiset hoitaa tätä pölytystä ja lisääntyvät siinä. Ja siinä oli mielenkiintoista tarkempaa sielun elämää näistä pistiäisistä, että siellä esimerkiksi tämä urospuolinen pistiäinen, niin on, sen tarkoitus on vaan lähinnä jatkaa sitä pistiäisten sukua, että se ei sitten sieltä hedelmän pinnalta enää muuta tee kuin kuolee. Ja nämä naaraspistiäiset sitten niin kuin jatkaa. Ja tässä vaiheessa sitä tekstin lukemista mä aloin olla jo pikkasen kauhuissani, että jos on vain 1 pistiäislaji, joka pölyttää viikunoita, niin mitenköhän mä niin kuin ikinä onnistun tämän kanssa täällä Suomessa.
Ja no, ehkä jos on vaan se pistiäinen ikään kuin käy vaan viikunoihin, niin ehkä siitä ei puutarhassa ole silleen vaaraa. Onneksi eteenpäin lukiessani Maija kertoi, että näitä on sitten tämmöisiä niin kuin naaraspuita, jotka ikään kuin on vähän semmoisia huijareita, että niihin tulee vain tämä emikukkia. Ja minä en ihan ymmärrä, että miten pelkillä emikukilla tulee hedelmää, mutta näin se kuitenkin siellä Maijan tekstissä oli. Lukekaa se, jos haluatte vähän selkeämmän selityksen siitä, kuin mitä minä osaan. Tämä oli kyllä todella mielenkiintoista. Ja sitten siinä selvisi myös semmoinenkin, että tämä on niin kuin yksi vanhimpia tämmöisiä kasveja, joita on jalostettu tätä luontoa vähän omiin tarpeisiinsa. Eli voin kuvitella, että tuommoisia niin kuin pistiäistoukkia täynnä olevia hedelmiä, jotka on niin kuin superherkullisia, niin on ollut ihmisille vähän iljettäviä syödä. Mutta eläimille niitä on käytetty paljon rehuna ja sikäli niin myös kaikille luonnoneläimille on ollut tärkeä kasvi, kun tämä on tehnyt hedelmää pitkin vuotta. Eli siinä mielessä, siitä päätellen, minä ajattelin, että ehkä tämä tekee sitten näitä hedelmiä tänne niin kuin uusiinkin kasvuihin, tämän vuoden kasvuihin. Toivossa elän, että pääsen saamaan vähän enemmän kuin nämä 3-4, eli tuolta on tulos 5.-6. viikunaa tänä kesänä. Toivotaan niin. Eli tosiaan Maija Karalan erinomainen blogi, Erään planeetan ihmeitä. Kannattaa käydä tsekkaamassa, se oli aika kivoja juttuja. Ihan oikeastaan semmoista näkökulmaa, joka menee niin paljon syvemmälle, mitä oma tietämys ja osaaminen, niin sieltä voi oppia aika paljon. Toivottakaa mulle onnea. Ja mä näytän sitten kesällä, että miltä tämä viikon alkaa näyttämään, kun se kasvaa ja kukki. Palataan siihen sitten. Kiitoksia, kun katsoit. Laita kommentteihin, jos sulla on jotain omia kokemuksia tai kysymyksiä viikunasta. Ja jos tykkäsit videosta, tykkää ja jaa ystävälle. Ja YouTubessa pääset seuraamaan. Paina sieltä seuraa-nappulasta, niin saat aina uusimmat videot heti. Ja Facebookissa tykkäämällä kanavasta Puutarha Iloa Kiviniemen Lammella. Kiva, kun oot mukana. Arvostan todellakin. Kiitos. Moikka!